niin, kotivoitto pitkästä aikaa, 3-0 taulu Vepsulle. Miten eka puoliaika omasta mielestä meni? Eka puoliaika oli tosi tiukka, tasainen. Molempi päätyi on tehdä maaleja. Ja mun mielestä me hallittiin sitä vähän enemmän vielä. Mutta se saatiin ylärimaa siihen. Oli paikkoja paljon, mutta me ei tehty vaan. Tuliko Honsulta jotain erikoisneuvoja? Näytti paljon pirteämmältä peli ainakin tokalla puoliajalla. Niin. Ei, toka puoliaika oli huonompaa meitä mun mielestä, koska me pääsi enemmän painosta tää VPS. Ja helpottiko ollenkaan, kun Sihvola pani puskusta eka sisään, niin vähän peli avautui? Joo, se tuli tyhjästä. Se oli hyvä maali, koska se vapautti meitä vähän. Toinen maali, sama juttu. Ja kolmas maali. Mikä fiilis? Äijä pääsi reputtaa 90 plussa minuutilla tonne vieras päätyy, niin mikä fiilis, kun pallo meni reppuun? Hyvä fiilis, siis se on vapautunut kokonaan. Niin, poikki!